Ei kyllä 50 euron arvoinen, mutta mä kävin ostaa jotain tosi kivaa. Nimittäin viime vuonna tähän aikaan oli myynnissä tätä ihanaa huulipunaa. Ja mä en kerennyt siihen mukaan. Joten tänä vuonna mä ajattelin, että mun on pakko saada tää. Mähän siis rakastan tämmöisiä liquid lipstickejä, mun mielestä ne on kaikista parhaita, koska nämä on helppoja. Aika oranssi, mutta aika jees. Tässä on idea se, että kun se levittää ja antaa kuivua, niin hetken päästä kun laittaa huulet yhteen, niin siihen tulee glitteriä ilmestyy. Mun mielestä tässä applikaattori ei ollut ihan ehkä mun lemppari. Tää on vähän liian pehmeä. Mä tykkään semmoisesta ehkä skarpimmasta, että vaatii kyllä rajauksen. Että tällä ei saa ihan täysin semmoista skarppia, mistä mä taas itse tykkään. Mutta odotetaan. Nyt se on kuiva. Odotinkohan mä enemmän glitteriä? Aika ihana silti. Ehkä tietyssä valossa se näkyy paremmin toi kiilto tai toi kulta, mutta mä tykkään. Mun mielestä tää on aika kiva. Ei kyllä 50 euron arvoinen, mutta kyllä tää menee käyttöön. Mulla oli pakko vähän siveltimellä korjaa tota reunaa. Mä tykkään itse vähän tämmöisestä tarkemmasta huulesta, niin joo, I like it.